Tervetuloa uuden podcast-jakson pariin. Suba-kanava, jos tykkää tästä jaksosta. Muista toki myöskin peukuttaa videota sekä laita notificationit päälle, jotta et missaa seuraavaa jaksoa ja kerro tästä kaverillesi. Sekä description boxista löytyy linkki treeniohjelmatarjoukseen, josta saat hintaan 89 euroa yli 10 treeniohjelmaa ja yli 30 erilaista ruokavaliota. Nämä treeniohjelmat saat loppujääksi itsellesi ja ohjelmia löytyy ihan aloittelijoiden treeniohjelmasta, lihasmassan kasvatusohjelmiin, voimatasojen nostamisohjelmiin sekä löytyy erilaisia diettejä, kuten esimerkiksi kovaydindietti, sitten löytyy carb cycling dietti, jossa säädellään vähän hiilihydraatteja, löytyy ketoosidiettiä, löytyy erikoisohjelmia esimerkiksi käsien kasvatukseen, pohkeiden kasvatukseen ja jopa se ohjelma, jolla minä itse tällä hetkellä treenaan, eli Dorian Yatesin High Intensity Training Method, jolla on voitettu jopa 6 maailmanmestaruutta, eli tällä kyseisellä ohjelmalla on paljon meriittiä. Joten klikkaa description boxissa olevaa linkkiä, hankit tämä paketti itsellesi, sä et tule katumaan ja sä tulet kiittämään itseäsi sekä minua myöhemmin. Tsemppiä treeneihin ja nähdään podcastin parissa. Original Cast. Tänään meillä on vieraana Suomen ensimmäinen Classic Physique Pro. Niklas. Vittu, mä muistan sukunimeä sanossa. Pitkänen. Hei, tiesitkö, tai et tiennyt, eikä kukaan varmaan tiedäkään, mutta sä oot ensimmäinen suomalainen Classic Physique Pro, mutta minä olen ensimmäinen suomalainen, joka kilpaili Classic Physiquessa. Ai joo, milloin tämä oli? 2018 Tanskassa. Se oli just tullut se sarja, ja silloin menin sinne, niin mä olin, kukaan ei ollut käynyt kisaa siinä. Mä olin ensimmäisessä semmoisessa Classic Physique-kisossakin tyyli, mitä NPC tuli silloin, että se oli uusi juttu silloin just. Joo. En pärjännyt. Mä halusin tota Classic Physiquea silloin, koska no siinä on se ero, tietysti klassikki ja sit monsterisarja. Ja mitä se vaatii sun keholle luoda susta monsteri? Se on vähän se, että mä mietin, että longevity, niin kuin pitkäjaksoisempaa, terveellisempää olisi, jos tiedät, että se olisi se painoraja, mitä sä et ylittää ja näin. Että siinä pysyy vähän tietynlainen maltti siinä ja pystyy pitämään pidempiä semmoisia paussikausia siinä rankan dietin jälkeen ja lepää, kun sitten taas monsteria jälleen, niin sä et voi hirveästi antaa sen kehon valuu pieneksi taas isoksi. Se olisi ollut ihan kiva juttu, mutta mulle ei kyllä silloin, mä en ikinä pärjännyt Classic Physiquessa, mä tein 2 kautta ja en mä ikinä päässyt finaaliin, mutta sitten taas kehon rakennuksessa niin mä aina olin niin kuin top 3. Se oli vähän sitten silleen. Mutta käydään tässä vähän läpi, että kuka on Niklas ja mitä kaikkea tässä tulee tulevaisuudessa myös tapahtumaan. Aloita sitten, minkä ikäinen sä nyt oot? No, 29. Eikö 94? Joo, 94. Ja mä oon 93. Ja mikä sut ekan kerran vei salille? Miksi sä menit treenaan? Mikä se juttu oli? Me vähän puhuttiin tossa jo aikaisemmin, mutta kerro mulle vähän, mistä tää alkoi? Joo, tää on itse asiassa silleen jännä, että tämä ei ole ehkä mikään kovin perinteinen niin kuin tarina mun tapauksessa, että mä en ikinä niin kuin ihannoinut mitään kehonrakentoa ja en fanittanut Schwarzeneggeria tai yhtään mitään tämmöistä, enkä ikinä fanittanut. Vaan se on itse asiassa silleen, että mun niin kuin isäpuoli, niin se on ollut siis tosi kova podari joskus, että se on penkannut mun mielestä yli 200 kiloa tämmöistä. Ei mikään kisaaja, mutta siis silleen, niin kuin, että se on ollut tosi kovassa kunnossa niin kuin aikoinaan ja on edelleenkin ikäiseksi hyvässä kunnossa ja näin, mutta se kävi siis salilla. Ja sitten se sanoi mulle joskus, että sit kun sä täytät 15, niin sä pääset mun mukaan salille. Ja se vaan niin kuin jäi mun päähän silleen, että mä en ikinä edes ajatellut sitä mitenkään niin kuin sen enempää, että mä halusin käydä salilla tai mitään. Mä en niin kuin muista, mikä mun ajatuksen juoksu sillä junnana on ollut, mutta mä veikkaan, että se on ollut vaan jotain, että mä halusin tehdä jotain yhteistä ehkä sen kanssa, koska mulla ei itse ollut silloin mitään urheiluharrastusta tai mitään, että mähän vaan pelasin tietokonepelejä kotona, tiedätkö. Ja sitten heti kun mä täytin 15, niin mä sanoin silleen, että milloin mennään salille. Ja sitten se otti mut mukaan ja mä aloin käymään sen kanssa niinku yhdessä 3 tai 4 kertaa viikossa. Mä en nyt muista, se teki mulle niinku treeniohjelma ja silleen. Ja sitten sille tielle käytännössä mä niinku vaan jäin. Ja siinkin meni kuitenkin monta vuotta, että mä oikeastaan edes ymmärsin, mitä lihakset on. Tai silleen, että vaikka mulla niinku heti alkaa tulosta tulee, niin en mä niinku oikein silti mikään ikinä, en mä mitään keharakentaa ei kattonut tai silleen. Että se ei jotenkin vaan klikannut mulle. Että se oli vasta joskus myöhemmin sitten, niinku, kun se lähti sille tielle. Että kuitenkin mä kerkäsin montahan vuotta treenata ennen kuin mä kisasin ekaa kertaa edes
10 vuotta. Että ei ole silleen tosiaan mikään perinteinen, että treenataan pari vuotta ja sitten heti ollaan menossa kisaamaan, vaan se oli aika niin kuin pitkä projekti, mikä sitten osittain tietysti varmasti on myös syy, että miksi mä niin kuin heti pärjäsin hyvin, koska mulla oli kuitenkin niin kuin se taustaa oikeasti, eikä silleen, että mennään niin kuin heti niin kuin lavalle niin sanotusti. Kyllä mäkin, siis tuollahan se pitää tehdä, että siis 5 vuotta minimi, ja 5 vuotta, niin kuin teet sä, että se on jotenkin, kun jengi laittaa mullekin vaikka viestiä paljon, ne sanoo, että mä haluan tulla IFBB Proksi ja sitä tätä tota, ja sit katsoa silleen, että no sä et ole ikinä edes käynyt kilpailemassa, sä et edes tiedä millaista se on olla ne stringit jalassa öljyttynä värin kanssa siellä. Sähän on niinku keonrakennuskilpailut, sähän on niinku jokaisen lihavan ihmisen pahin painajan, että sä joudut alasti lavalle ja ihmiset tuijottaa ja ottaa susta kuvia. Mehän tehdään sitä pahinta painajasta. Ja monet ihmiset puhuu tällaisen, ne haluu sen, mutta ne ei edes vielä tiedä, että ne vaan ajattelee sitä glamourista. Tiedätkö, kun sä puhut Arnold Schwarzeneggerissä sun muusta, niin sitä kaikkea kunniaa ja sitä wow, sä oot semmonen ja idolisointia ajattelen. Ei loppupeleissä siis ymmärrä, niin kuin sä sanot, että et ymmärrä, mitä on lihakseen, mitä ne aktivoituu ja näin. Että se kaikki se kauneus, mitä sinä, minä, mehän, niin kuin, mullakin se mun juttu alkoi siitä, että tiedätkö, mun tietotaito, että mä luin Muscle and Fitness Bodybuilding-lehtiä. Mä otin sieltä treenejä, että siellä kirjattiin liikkeitä, mä katsoin niitä. Ja sieltä se lähti. Ei niin kuin, se ei ollut tätä somea, tätä, tiedätkö, mitä se nykyään on. Tämä on hirveä boomia. Jokaisella ihmisellä on tehty oma kategoria, että se varmasti pystyy myös kilpailla 2-3 vuoden jälkeenkin. Et toi on se mun mielestä, mitä se pitäisi olla. Et se on vähän mennyt sillä, että ehkä vähän rahastusmeiningissä, että tehdään niin monta vitun pientä sarjaa ja lastensarjojakin tehty, tiedätkö, kokeiltu joissa liitossa. Lapsesta asti aletaan vaan niin jengiin vetää lavalle. Että toi on mun mielestä just oikein, mitä sä sen teet. Niin kuin sinä ja etenkin Pekka Kotipohja on tehnyt sen niin kuin vielä, tiedätkö, että se veti se, niin kuin, mikä se on se Suomen fitnessurheilu ry:n kautta, tiedätkö, kävi aluksi sen jutun läpi, sit siirtyi taas NPC:hen. Sehän on vielä niin kuin semmoinen niin kuin oikein suoritettu homma, ettei ole mennyt niin kuin hurahdettu väärille teille saman tien, mutta sä aloitit tuon treenaamisen 15. Milloin sä alkoi sitten menee vielä niin kuin nextille levelille, tiedätkö, sä aloit niin kuin valmentaja, tai milloin tapahtuksella olisi niin kuin selvää klikkiä, tiedätkö? No siis sanotaan, että olisikohan silloin, kun mä olin 18 tai 19 täyttänyt, niin silloin mä huomasin silleen, että mä oon ollut aina siis sellainen, että mä oon tosi laiha ja mä oon pysynyt aina niin kuin kireessä kunnossa ja näin, mutta se oli varmaan, kun sä oot täyttänyt 18 silleen ja sitten sä oot alkanut käymään varmaan jossain baareissa tälleen näin, niin mä huomasin vaan, että helvetti, että mulle on tullut niin kuin oikeasti vähän tuommoista niin kuin mahaa. Mä katsoin vaan joskus, muistan jossain tota, ja sitten mä olin vaan silleen, että niinku, et miten tämä nyt näin on mennyt. Et okei, siinä oli semmoinen tauko, että mä harrastin thainyrkkeilyä, ja niin mä en käynyt salilla johonkin aikaa. Et siinä oli semmoinen itse tauko, että mä en treenannut aktiivisesti varmaan vuoteen ehkä suurin piirtein. Ja sitten kun mä näin sen mahan tietysti siihen päälle, niin sitten mä olin vaan, että ei saakeli, että nyt mä niinku ryhdistäydyin, mä alan niinku taas treenaa, ja mä alan treenaa kunnolla, ja mä alan nyt, niinku eka kerta mä aloin miettiä silloin vasta ruokia. Mä olin syönyt siihen mennessä vaan jotain lihapiirakoita, ja en edes tiennyt, mitä on proteiinia sillä tavalla. Et silloin kun mäkin olen aloittanut, niin kuin, eihän silloin ollut siis sitä fitnessboomia vielä. Ei ollut mitään somea, ei ollut mitään tietoa mistä, ei ollut valmentajiakaan käytännössä vielä niin kuin silloin. Ja siis mun vaipu olikin, niin se tosiaan vaan valmensi mua treeniin sun. Anteeksi, mun on pakko keskeyttää. Siis toi mitä sanoit, kun ei ollut valmentajia, toi on se kausi, niin kuin mä sanoin, me luettiin vittu lehtiä. Ei ollut YouTube-juttuja, tiedätkö? Okei, tuli ne gymlogit silloin, mutta siis se oli niin outoa kautta, koska tämä on nykyään ihan erilainen niin 10 vuotta jälkeenpäin, mutta anteeksi, jatko vaan. Ei mitään, joo, nykyään on paljon helpompaa, kun silloin on kuitenkin yrityksen ja erehdyksen kautta niin kuin opittu, mutta se on toisaalta sitten taas tosi arvokasta kokemusta niin kuin valmentajana, että sä tiedät, kun sä oot itse tehnyt kaiken päin helvettiä aikoinaan, niin sä vähän niin kuin ymmärrät oikeasti, että mitä voi tehdä, mitä ei voi tehdä. Mutta niin siis tosiaan, niin silloin varmaan sitten, mä olin varmaan täyttämässä 19 pikkuhiljaa tai jotain, niin sitten mä ajattelin, että nytpä niin kuin oikeasti keskityn ruokavalionkin ja näin, niin silloin mä hommasin valmentajan, mutta niin kuin paikalliset PT:t meidän saliin, mä hommasin niin kuin kerta niin kuin luontaisen ruokavalion, että se teki mulle niin kuin safkat ekaa kertaa. Ja sitten oli hauska, kun se oli suunnitellut kai se ruokavalion silleen, että mun pitäisi niin kuin alkaa kasvattaa niin kuin ehkä lisää lihaa sillä. Mä taisin laihtua joku 7 kiloa
niin kuin se ruokava. Mä en tiedä, nyt kun mä enää muistan, että onko se ollut silleen, että se ei ole ollut ehkä ihan niin kuin oikein laskettu niin kuin siihen mun fysiikkaan silloin, mutta mä veikkaan, että se on myös paljon se, että kun mä söin ekaa kertaa niin kuin kliiniä ruokaa, tiedätkö, yhtäkkiä, että enkä vittu lihapiirakoita ja kananuketta ja ranskalaisia ja tämmöistä, niin sieltä lähti niin paljon kaikkea nestettä ja höttöä kropasta. Ja se oli niin kuin eka kerta, kun mä tavallaan sitten teimme niin ensimmäisen dieetin periaatteessa, ja silloin mä niin kuin huomasin, että niinku tavallaan, että se kroppa näyttääkin oikeastaan aika hyvältä, kun sitten on siistetty kaikki niinku tuommoinen paska. Niin sitten siitä tavallaan sai silloin semmoista niinku lisämotivaatiota, ja sitten mä aloin niinku vaan treenaamaan sitä lisää. Ja mä aina sanoin silloin, niinku, että mä treenaan vaan sen takia, että niinku näyttäisi paremmalta. Että se oli vaan silloin semmoista, koska mä olin niinku, se lähti sitten se kipeäloperi, kun mä olin sieltä, että näytän ihan paskelta, että mulla on joku pötsi tosi silleen. Niin, ja sitten siitä se niinku tavallaan pikkuhiljaa meni aina sitten vuosi vuodelta vähän vakavemmaksi, että oppi aina uutta, tiedätkö, niin kuin nimenomaan, kun luki enemmän asioita ja teki enemmän asioita ja näin. Ja sitten tavallaan sitä kautta mä sanoisin, että niin kuin, no, silloin mä niin kuin luulin, että mä tiedän, mitä mä teen, että mä oon treenannut tosissaan, mutta oikeasti se tapahtui vasta paljon myöhemmin. Et silloin tavallaan oli vasta eka kerta, kun sä tait vasta edes niin kuin jotain järkevää ruokaa siihen mukaan. Eli treenit oli oikeasti vieläkin niin kuin tosi hölmöä ja näin. Mutta totta kai silti saat niin kuin jotain tulosta, jos sä vaan käyt salilla ja syöt järkevästi. Mutta et, niin kuin, silloin mä niin muistan, että mä itse ajattelin, että nyt mä alan treenata tosissaan ja näin. Mutta loppupeleissä niin ei se vielä, niin kuin, aika kaukana oltiin siitä kuitenkin. Mulla oli itse asiassa ihan samanlainen tuo tarina, että mä otin paikalliselta PT:ltä jonkun, mutta siinä on hyvä, se oli puhdas ruokaa. Mä sain suunnitelman, mitä sä olet noudattaa, ja siinä on 5 ruokaa, mitkä mä söin, ja mä aloitin aamupalaa, mun tavoite oli syödä aamupalaa. Sitten kun mä sain aamupalan syötyä, siinä mä aloitin seuraavan ruoan mukaan, että se ei ole todellakaan, että mä aloin ekalla viikolla tekemään kaikki, vaan mun meni kuukausi, mä pääsen perille. Mutta mä aloin syömään sen mukaan, ja mun kävi just tosama, mulla alkoi tippua paino. Mulla alkoi olkapäät, mulla ei tippunut paina, mutta mulla alkoi vatsaleksi tulee esiin. Että mulla oikeasti paljon rasvaa ja kasvoi liasemassa samaan aikaan. Ja kaikki salilla tuli kysyä, että no niin Timon, millainen kuuri sulla on, tiedätkö? Ja mä olin vaan, että mulla on kreatiini arginiini, niin mä en tiedä mitään näistä, tiedätkö? Mä en yhtään ymmärtänyt, mistä näistä puhuu. Ja mä turposin. Se oli ihan uskomatonta. Ja sit mä aloin koko ajan vaan niin kuin lappaa lisää. Sitä mä aloin vaan lisää sinne sitä hiilari. Silloin mä niin kuin kasvoin sitä semmoisen kuin hirveän kasvupyörähdykseen. Mulla on ihan sama juttu. Treenit ihan pitkin päin vittu. Ei semmoista niin kuin ymmärrystä. Treenattiin kovaa ja aina oksenneltiin siellä sun muuta. Mutta se todisti vaan sen ruokavalion, kuinka suurissa merkityksessä se niin kuin oikeasti oli. Morjesta. Laitetaan video ihan lyhyeksi aikaa pausille, koska mä haluan nopeasti kertoa sulle mun uudesta yhteistyökumppanista, nimittäin Karviaisten tilasta. Tämä on perheyritys, suomalainen perheyritys, joka teettää erittäin korkealaatuisia härkäpaputuotteita. Löytyy härkäpapurouhetta, härkäpapuvalkosuklaata, härkäpapumuroja. Nämä on todella korkea proteiinipitoisia, eli ne sopii meille bodareille erinomaisesti. Todella moni mun valmennettava on myöskin tykästynyt näihin. Mun isoveli on vegaani, ollut toista 10 vuotta tässä vegaanina, ja hän kehui nämä myöskin taivaaseen asti. Tilaamalla Karviaisten tilan tuotteita te tuette myöskin suomalaista maataloutta, sekä te saatte itse erittäin terveellisiä, proteiinipitoisia, herkullisia ravintoaineita, joita me kaikki halutaan, eikö niin? Eli käykää tsekkaamassa karviaistentila.fi, käyttäkää koodia testotimo5. Suosittelen ehdottomasti tuota pakkausta, mistä löytyy vähän kaiken näköistä, niin saatte tosi paljon kirjavuutta teidän ruokavalioon. Mä itse laitan tosi monelle valmennettavalle noita härkäpapumuroja aamulla, sekä mä laitan tosi useasti härkäpapurouhetta iltapalaan, jotta saadaan vähän erilaista proteiinilähdettä sekä korkea kuitupitoisuus viimeiselle aterialle, jolloin se proteiini myöskin imeytyy hitaammin pitkin sitä sun yötä, jolloin sinä palaudut. Eli käykää tsekkaamassa karviaistentila.fi, käyttäkää koodia testotyyma5, eipä mitään, palataan videon pariin, kiitoksia. Niin, hauska just toi, niin kun, että sua epäiltiin heti, jos tätä käytetään, niin se on vähän sama, mitä käy itselle, koska siis, kun silloinhan ei jengi ollut. Nykyään on silleen, että joka toinen 16-vuotias mavettaa joku yli 200 kiloa ja on ihan järkyttävän kovassa kunnossa niin kun ikänsä nähden, mutta en silloin niin kun ollut, kun ei ollut mitään fitnessboomia vielä, niin ei jengi ollut kunnossa, niin mä olin oikeasti ihan siis rääpäälle. Mutta sitten, kun sä olit niin kun kiristynyt, niin sitten kun on luonnosta erottuvat olkapäät, ja mulla on aina niin kun näkynyt hauikset, suoni ja tälleen näin, niin sitten sä just alkoi se niin kun kiertää kylillä huhu, että mä oon nyt kautanut vetää steroideja, kun mä olin vaan laihtunut, kun mä olin alkanut syömään oikeaa ruokaa. Niin on siinä sama efekti tavallaan, vaikka nykypäivänä kukaan ei varmaan epäisi, koska ne standardit on muuttunut niin paljon, mutta siihen aikaan jotenkin, niin kun, että kun niin paljon vähemmän oli jengi, jotka oli missään kunnossa.
jaksossa, niin sitten se jotenkin erottuu paljon enemmän, ainakin näin mä itse teorisoin. Mulla oli itse asiassa sama juttu, siis mä en ollut tässä kunnossa, mä aloin sitten loppupeleissä niinku lihomaan kanssa, mutta mulla on kanssa Anuli isot kädet, teetse, mun kädet turpoa niinku ilmapalloon, he on pyöreät, teetse, niin kun kädet yhtäkkiä, niihin tuli 10 senttiä, tiedätkö, puolessa vuodesta, että se niin vaan räjähti kasvoon, niin blop tuli semmoiset, niin kaikki oli heti silleen osoitti. En mä ymmärtänyt, kun ei, silloin ei ollut tätä somea, ei, mä luulin, että Ronnie Coleman, tiedätkö, käyttää, se oli se, niin se standardi mulla. Ja, mutta se oli mulla se ruokavalio, se avain, söin, ja sitten oikeastaan se oli se vaikein osuuskin keurakennuksessa, mä otin sen vaikeimman osuuden heti, tiedätkö, haltuun. Niin sen jälkeen kovempaa tai fiksummin treenaminen, ei se ole mikään ongelma, tai että sä menet aikaisemmin nukkumaan, nukut enemmän, ei se ole mikään ongelma, ja alat tähän, okei, karsimaan asioita elämässä, että mä en mekkään tonne, mä menen noihin juhliin, mä pysyn vaan himassa. Se oli loppupeleissä helppoa se keurakennuksen siirtyminen. Mulla tuli se vähän aikaisemmin, mä olin varmaan 18-19, kun mä aloin jo sillä niin kuin visualisoimaan, että kyllä mä jonain päivän tuun keurakennuskisoihin menee. Kyllä mulla oli se tuli aikaisemmin silloin mulla. Mutta milloin sul sitten meni treenaaminen, tai mikä se tekijä oli, että sul treeneihin tuli niinku oikeasti järkeä, tiedät, että se on niinku oikeasti, niinku, nyt on niinku hyvän näköistä settiä. Tuo on niinku vaikea silleen vastata niinku suoraan, koska kun mulla on vähän silleen... Vai onko se vieläkään siinä tasolla? Ihan edelleen paskasti treenaa, että vittu vieläkään osata. Eikö mä oon aina silleen, niin kuin, aina kun mä mietin mun niin kuin, elämää tai uraa, niin mä aina mietin silleen, että vittu 3 vuotta sitten, niin mä tein asiat ihan päin helvettiin. Sitten menee taas 3 vuotta, niin 3 vuotta sitten mä tein asiat ihan päin helvettiin. Niin se on aina silleen jotenkin, tai kun aina tuntuu, että siitä ottaa niin isoja steppejä tavallaan eteenpäin, niin on vaikea, että milloinhan sitten niin oikeasti on niin kuin ollut. Kyllä mä sitten uskon, että nykyään se on ollut aika pitkään jo niin kuin, se tekeminen sellaista, mutta niin kuin, että missä vaiheessa sitten niin oikeasti tuli järkeä, koska sitten ehkä niin tuossa... Sitten siinä vaiheessa, kun mä niin kuin aloin treenaa ja mun fysiikka niin kuin kehittyi tosi paljon, niin sitten mä edelleen kuitenkin kävin vaikka paljon juhlimassa ja tälleen, mikä sitten taas on kaikista detrimentaalisinta, mitä sä voit tehdä sun fysiikalle. Mihin ikävuoteen asti tämä oli tämä juhlimiskuvia vielä mukana? Sanoisin, että se on ollut varmaan niin kuin siinä just 19-21-22 niin kuin vuotiaana. Oli silleen. Ehkä jotenkin voi olla, että sen jälkeen alkoi joku sellainen kausi, kun mä reenasin sitten niin kuin pidempään kunnolla, mutta sitten taas siinä tuli sellainen, että kun mä lähdin yliopistoon, niin siinä aikana, kun mä luin pääsykokeisiin muutaman kuukauden, niin mä kävin kerran viikossa vaan salilla, että kun ihmiset on sellaisia jotkut, tiedätkö, että jos ne keskittyy johonkin juttuun, vaikka just lukemiseen, niin se on hyvä vaikka urheilla, ne saa siitä niin kuin pois tavallaan tai purettu. Mä olin taas silleen, että mä oon niin kuin aina ollut semmoinen, että mä pystyn yhtä asiaa keskittyä 100%, mä en halua tehdä niin kuin jotain toista asiaa silleen puolivillaisesti, niin mä järkeilisin silleen, että mä en kuitenkaan tule kehittyä tänä aikana, kun mä panostan nyt tähän niin kuin lukemiseen, niin mä en sitten niin kuin treenannut kukentaisi kerran viikossa silleen, että koitte ylläpitää jotain lihaksia. Niin sitten kun mä menin yliopistoon... Niin kuinka pitkä tämän... aika tämä siis, missä me puhutaan? Tämä on nyt, mä olin 22 varmaan tässä kohti, kun mä luin. Joo, täytinkö mä 23 sitten, kun mä pääsin yliopistoon? Varmaan joo. Niin, siis yliopistoon hakuvaiheessa se oli sitä lukemista. Joo, hakuvaiheessa, mutta sitten tässä tulee semmoinen hauska juttu sikäli, että no sitten taas niin kun mä treenasin siinä, niin kun syksyllä alkaa koulut, niin sitten sen kesän mä treenasin kovaa, kun oli luettu ja näin, mutta sitten alkoi se niin kun kunnon niin kun, kauppatieteen opiskelijoiden niin kun alamäki, eli 2 vuotta. Siinä tuli niin kuin about yhtä paljon dokattua kuin sitten käyty salilla. Eli siinä oli kaksi ekaa vuotta yliopistossa oli niin kuin semmoista rallia, että siinä ei ollut mitään chanssia niin kuin kehittyä ollenkaan, vaikka niin kuin söi jotenkin järkevästi ja treenasi. Mutta huomasin just silleen, niin kuin, että mä en ole 2 vuoteen nyt kehittynyt niin kuin oikeasti yhtään. Niin kuin, tämä on ihan perseestä, kun tämä on kuitenkin ollut niin iso osa ja pitkään mun elämää. Niin siinä kävi silloin se, että sitten mä olin siellä, että mitä mä niin kuin tekisin, että mä saisin niin kuin oikeasti semmoisen... Niin kipinän, että mä lopetan kaiken tämän turhan perseilyn ja keskityn vaan taas treenaamiseen niin kuin pitkästä aikaa, kun ei parin vuoteen ollut silleen ihan samalla tavalla punaista lankaa niin kuin yhtäjaksisesti. Niin silloin mä päätin, että hei, mä menen kisaamaan vuoden päästä. Niin sit mulla on semmoinen, että mä en halua nolata itseäni siellä lavalla, mä panostan ihan täysin. Sit mä en vuoteen niin kuin juhlinut, enkä tehnyt mitään muuta kuin treenasin sen, ja sit mä menin niin kuin ekoihin kisoihin, ja sit mä oon niin kuin jäänyt sille tielle, että se oli käytännössä niin kuin sellainen niin kuin ratkaisevaa. Et ehkä se vois sanoa melkein, että ehkä oli, se olisi... Mutta valmentaja, oli minusta kunnon valmentaja mukaan? Mä oon valmentanut itseäni käytännössä aina. Et silloin ekoihin kisoihinkin mä valmensin vaan itseäni, kun mulla on niin monta vuotta, niin kuin, mä oon kaikki niin kuin
hupidi, että ei tehnyt kesäkuntoa tai muuta aina tuossa välillä silleen, niin missä on niin kuin päässyt tosi hyvääkin kuntoon, niin kuin, varsinkin siellä, kun ei ole mihinkään kisoihin, niin mä niin kuin luotin itseäni, että kyllä mä niin kuin pystyn siihen ihan niin kuin hyvin. Ja niinhän siinä kävikin käytännössä. Mutta tota, se on ehkä nyt, kun tätä pohtii tälleen pitkästä aikaa niin kuin pala palalta, niin varmaan se on niin kuin se, kun alkoi oikeasti sitten tekemään asiat niin kuin oikeasti tosissaan, että se oli sitten niin kuin 23-vuotiaana. Joo. Ei vaan vittu. 23-vuotiaana pääsi, niin 25-vuotiaana käytännössä vasta, niin kuin periaatteessa. Että siinä on totta kai mahtunut se 10 vuotta, että siinä on tehty kausittain asioita hyvin, mutta konsistentisti on ollut aika katkonaista. Nythän mä oon niin kuin sit taas viimeiset 4 vuotta vetänyt käytännössä koko ajan silleen niin kuin lähes täydellisesti. Niin siinä on se ehkä se isoin ero nyt sitten niin kuin kuitenkin, että voidaan puhua, että se tekeminen, kun nyt se on ollut niin kuin kehon rakentamista niin kuin kilpailutavoitteella, kun sitä ennen se ei ikinä oikeastaan ollut. Niin. Mulla oli vähän toisilta, vaan mä menin ekoihin kisoihin. Mulla on niin, mä olin nuorella mielellä jo sillä, mä päätin, mä menen kisaamaan, ja se oli koko ajan niin kuin mielessä. Niin mä en voinut antaa itselleni siimaa ennen kuin ne olisi, se oli se etappi tehty. Ja sitten mun ekoihin kisojen jälkeen mulla alkoi sitten semmoinen hulluteluvaihe, että sitten tuli hölmöilty niin kuin kahden käden hetkenä, varmaan kuin vuosi siinä, ja kaikkea hölmöä tuli tehty jo näin. Ja tuli vedetty se bilevaihe, niin sanotusti hoidettu pois alta, ja sitten se jäikin siinä, mutta tota, joo, toi on, mä ymmärrän ton mentaliteetin, kun se kisa tavoite, niin sit se on vaan, tiedätkö, se locked in, tiedätkö, sit se ei ole enää niinku, että no, mitä jos, vaan se on kun se tulee tapahtumaan, ja tää pulla, jos mä syön tän nytten, se tulee näkyä tossa kyljessä sit sieltä, että se jää niihin kuviin, ja se jää siihen someen, että siinä on aina hyvä semmonen pieni kuumotuskivi, mutta tota, mites ne ekat kisat sit meni? No, kisasin silloin kehonrakennuksessa siis alle 80, niin mä olin silloin SM3, se oli 2020. Joo. Ja se oli silleen, kun mä olin kuitenkin itse valmentanut itseäni ja tälle, niin mä olin ihan tyytyväinen siihen sijaan. Että kyllä niin kuin jälkikäteen mä uskon, että siinä olisi ehkä voinut olla yhden, tai en tiedä, ehkä voitte, ehkä yhden sijaan korkeammalla, jos olisi ehkä vähän enemmän ollut niin kuin sitä tietämystä siinä mielessä, että lopussahan, mä oon tästä puhunut ennenkin, niin mullahan tota, se dietti tuntui liian helpolta. Et kun mulla on silleen kuitenkin, että pääsen suht helposti niin kuin kuntoon, mä en oikein tunne nälkää ja silleen niin kuin dietillä. Niin, kun mä olin kuullut kilpakumppaneilta, että niillä on ollut 16 viikon kohdalla, tai 16 viikon kisoihin, niin ollut jo nälkä. Ja sitten oli kisoihin just, olisiko se ollut kuin 4 viikkoa, mä olin, mulla ei vieläkään yhtään nälkää, tämä on niin kuin liian helppoa. Niin sitten mä jotenkin luulin, että mä teen liian vähän, niin mä aloin tekemään vitusti enemmän kaikkea kardio, syömään paljon vähemmän. Loppupeleissä mä söin varmaan 2 kiloa lihasta pois, ja mä olin tosi flätti sitten siellä lavalla. Mutta silti meni ihan hyvin, että ei siinä mitään, sitkin oppi niin kuin siinä mielessä. Mutta tota, että niin ethän sä oikein voi tuommoista tietää, että se vaan kaikki muut sanoo, että tämä on helvetin niin kuin paha ja kauhean nälkä, niin sitten mä varmaan niin kuin vaan teen jotain liian löysästi, niin sitten sä alat niin kuin vaan. Tämä on nyt se niin kuin ihmiset, miksi se valmentaa siellä, koska me osataan monesti itsekin tehdä nämä asiat, mutta sitten sulla alkaa se pää tekee temppu, mitä jos, sitten aletaan flippailla, hei, se on niin kuin pää kylmänä, stay on the planet, joku ihminen, se valmentajan tehtävä on tosi useasti, vaan pitää heittää kapuloita rattaisiin, elää nyt lähde, tekee enempää, ei, sä oot just hyvin, kaikki on hyvin, älä muokkaa mitään, että se saattaa se suunnitelma täydellinen, sä saat tehdä itse täydellisen suunnitelman, mutta sä itse kuset sen siellä panikoimisella, tai joo, sä katsot jonkun sun kilpakumppanin IG-kuva tai jotain, tiedätkö, ja sä menet siihen illuusioon sit läpi, joka on filtteröity paskaksi, tota, joskus se vaan vaatii semmoisen, se ei välttämättä tarvitsisi olla valmentaja, se voi olla vaan joku järkevä, jota sä kuuntelet, joka vaan sanot, ota chillisti vai mitä, kaikki hyvin, näytät hyvälle, tiedätkö? Joo, koska nyt taas näistä viimeisimmistä kisoista, niin mä taas allekirjoitan, no kyllä mä niin kuin ton, muutenkin, että mä oon aikaisemminhan just, mä oon 2 kertaa prepillä ottanut valmentajan, niin mun pääsyy siihen on ollut se, että mä haluan, että mä voin vaan suorittaa, eikä mun tarvitse itse ajatella, enkä mä pääse, just niin kuin sanoit, niin itse sitten niin kuin heittämään mitään ylimääräistä, mutta valitettavasti, tässäkin mä ennen puhunut, niin mun molemmat kokemukset oli vähän huonoja, että siinä kävi kuitenkin sitten sillä, että valmentaja ei vaikka vastaa viikkoon tai tämmöistä, niin sitten sä joudut kuitenkin itse kuumottelemaan. Mitä vittua? Mulla on paha olo, jos mulla kestää yli 24 tuntia vastaan mun valmentaja. Mulla on ihan hirveä olo, ei vittu, mä oon surkea valmentaja, ja tässä ei edes kysytä. Tässä ei ole kyseessä niin kuin mistään kisavalmennuksesta, vaan niin kuin jostain elämäntapamuutoksesta, mutta viikkoon ei vastaa kisavalmennus. Se on, mä ymmärrän tuon, toi on ihan semmoista, että eihän sit, niin kun sä saat heti käsityksen, että ei tätä mun valmentaja kiinnosta vittuakaan.
Tiedätkö? Joo, mulla oli, mä, niin kuin kortisolitasattu oli ihan vitun kohdalla vaan sen takia, kun mä en saa sitä vastausta. Mietin itse, että pitäisikö mun nyt tehdä jotain vai ei. Niin sen takia mä päätin, että mä nyt toistaiseksi en sit halua pitää valmentajaa, pystyn sitten, niin kuin, ei tarvitse stressaa siitä. Ja se oli ihan niin kuin, silleen oikea päätös siinä mielessä just, että nimenomaan mulla oli paljon rauhallisempi olo koko preppi ja tälleen näin. Mutta sitten vaan teki itse sen virheen, että olisi pitänyt vaan varata vielä pari viikkoa tai viikko vähintäänkin enemmän aikaa, että olisi niin kuin, ollut sitten chanssi saada se kunto sellaiseksi kuin olisi halunnut, mutta nämä on tämmöisiä kanssa, mistä niin luonnollisesti sitten oppii. Niin, mistä saa nyt kantapään kautta oppia sitten enemmän kuin niitä itse tekee, sitten se ehkä vaatii vaan vähän enemmän kertoja. Puhutaanko vähän siitä, me juteltiin Niklaksen kanssa aikoinaan tuosta valmentajakuviosta, eli Niklaksella oli Miloš Šarčev valmentajana, joka on, sanotaan näin, että sitä voisi luokitella nyt, niin kuin, jos puhutaan skenessä yleisesti, me voitaisiin Milosta sanoa, että se on niin kuin Mercedes-Benz, se pääsee niin kuin Mersun talliin, tiedätkö, että se on Ferrari, on ehkä sitten joku, kuka tämä Hadi Chupanen näiden valmentajan, tämä... No, Hani Rampot, joo. Niin, Hani Rampot, niin se on vähän niin kuin tällainen niin top 1, top 2, top 3 valmentaja. Niklas kävi hänen luona, ja mä olin itse asiassa menossa kanssa, ja mä kysyin Niklakselta silloin, että hei, ja mä kuulin, että sulla oli vähän juttua tämän kanssa, että mikä, miten tämä homma toimii, niin haluatko kertoa tähän vielä? Sä oot kertonut varmaan jossain omissa paikoissa, joo. Lyhyesti, jos haluat... Kertoo joo, vielä. Joo, voin mä nopeaa silleen käydä läpi, että siis tosiaan että siinä kävi siis silleen, että ensinnäkin se, mistä mä niin kuin eniten ehkä ärsyttää, on se, että mä kuitenkin maksoin 12 viikkoa, se on se minimi, mutta meidän kisadietti oli vain 7 viikkoa, eli siinä jäi vielä niin kuin 5 viikkoa sen jälkeen, niin sen kisadietin jälkeen mä laitoin mun mielestä 3 kertaa viestiä, missä mä ajattelin, että saisi niinku ohjeita niinku off-seasonille, että meillä on 5 viikkoa aikaa, niin jatkaa. Niin mä en saanut mitään vastausta siihen. Mä laitoin 3 kertaa viestiä, että mä olin maksanut kuitenkin. Niin se on sellainen, mistä niinku, mä oon niinku tosi, että niinku, mitä vitusta niinku kukaan voi tehdä tolleen. Niinku, että siitä jäi niinku tosi tosi paskamaku, ei sit, niinku, ei sit pääse yli eikä ympäri. Ja annetaan, mä puhuin tuossa aikaisemmin, että kun valmentajat ei vastaa, niin annetaan silleen kreditti Milokselle, että silloin kun oli se kisaviikko, niin silloin se vastasi joka päivä muistaakseni kisaviikolle, että silloin joku tuommoinen prioriteettisysteemi kuitenkin, että sitten jos jollain on kisa, niin sitten se niin kuin, tiedätkö, pitää, mutta silloin kun oli 3 viikkoa kisoihin, niin sitten saattoi mennä viikko vastauksessa välillä ja näin, että joutui itse kysyä uudestaan perään, että hei, että mä laitoin sulle check-in, niin oot sä kattonut sen tai näin, niin se oli semmoista, mikä oli tosi nihkeä. Joo, sitten sen takia, kun me juteltiin tuosta, niin mä en uskaltanut laittaa rahoja siihen. Ja siis puhutaan nyt tosiaan, Milos, mä voin sanoa, että se on varmaan kalleimmasta päästä, mitä noit, että se on ihan siis niin kuin, tosi tosi kallis. Mitä se oli, ootas nyt? Se oli 500 euroa kuukausi, jatkokuukaus, mutta se oli, oliko se 3 000 se aloitus vai mitä se oli? Mä en mä enää muista, mä haluan ajatella. Mä en halua ajatella. Mutta siis joo, se lohdutus ja se fiili. Ja silleen, niin kuin, mutta niin kuin, kyllä se loppupeleissä niin siitä jäi, niin kuin sanoin, aika karvas maku sitten siitä lopetuksesta. Joo, sitten mä voin kertoa omasta vielä, eli meillä oli toi kokemus, ja sitten mä olin silleen, okei, mä haluan valmentaa, ja mä haluan just näiden syiden takia, mitä mä käytin Niklaksen kanssa äsken läpi. Ja mä halusin jonkun, joka ottaa haltuun dietin. Se katsoo ruokavalion, että mun ei tarvitse miettiä hiilareista, tankkauksista tai kardiosta. Mä suoritan ja mä teen itse treenit, koska mä vaan tiedän, mikä toimii mun keholle ja mitkä liikkeet ja näin. Ja mä mietin, mä kyselin. Ja sitten mä otin, oli se, että no, mä otan paikallisen tyypin, koska se näkee mut. Ja kunhan sillä on kokemusta, tietotaitoa, että se on vaan se, että en mä flippaa, vaan se on se, kun heittää niitä kaplut rattaisiin. Ja... Joo, mä otin sen paikallisen ja lähti tekemään. Mä aloitettiin pikkusen ja ruokavaliot oli tosi kivaat ja mä tykkäsin niistä safkoista ja kommunikaatio toimi ja vastaajat oli saman tien, tuli vastaukset, kun se oli, miksi paikallinen, no, tai niinku tämmönen tavallaan amatööri, no silloin halu näyttää ja hei, mä vien tuon prooks, tiedätkö, niin mä saan hirveän CV-titteliin, niin kun taas joku Milos, hei, mä oon Testo Timo täältä Suomesta, niin kun ei sitten voisi vähempääkään kiinnostaa, kun se oli mistä on Olympian 2. ja 3. sieltä siellä, niin siellä olisi niin kuin motivaatiota, halua ja, todistaa. Jep, ja tämä on just se, mitä mäkin neuvoisin kaikille, että varsinkin kun sä oot amatööri, niin ei näitä huippukoutseja, ei niitä kiinnosta. Nimenomaan niin kuin sä just sanoit, niillä on olympiaukkoja siellä. Ne panostaa niihin enemmän väkisin. Ja jollain tasolla se on vähän se ymmärrettävääkin, vaikka se ei niin kuin tavallaan ole silti oikein. Mutta just se, että
niillä ei ole mitään intressiä loppu, ne ei saa susta mitään, vaikka ne niin kuin sais sut prooksi, niin niillä on jengi, jotka voittaa pro-kisoja, niin ei niillä ole niin kuin mitään semmoista niin kuin kannustetta saada susta just mitään niin kuin CVC, niin kuin sanoit, oli ihan hyvin sanottu. Että sen takia just niin semmoinen paikallinen tyyppi, jolla on oikeasti motivaatiota hoitaa se sun niin kuin fysiikkakunto ja näin, niin mäkin väitän, että ainakin tuossa aloitellessa se on paljon fiksompi, että saattaa, että todennäköisesti jos löytyy vain joku Suomesta vaikka, kenen kanssa kemiat niin kuin klikkaa, joka pystyy näkemään sun nimenomaan livenä ja näin, niin se on oikeasti aika tärkeä elementti tuossa, että niin kuin jälkikäteen just itse viisaampana, kun mä otin vaan molemmat kerrat ulkomaisen coachin, jotka on coachannut niin kuin ammattilaisia ja näin, niin kyllä siitä jäi se fiilis niin kuin jälkikäteen ehdottomasti, että se on ihan waste of time amatöörinä. Että ja varmaan niin ammattilaisenakin, jos et saa hyvä ammattilainen, niin en mä tiedä silti, saisiko sieltä tarpeeksi niin kuin sitä huomioon välttämättä. Mä voin täyttää tuohon pari juttua, tarinoita, mitä mä kuulun. Toi mun amatöörijuttu oli hyvä, mutta mulla oli enemmän tietotaitoiksi mun valmentajalla. Ja sit se halusi vaikuttaa mun kuurisuunnitelmaan. Ja niitä mä en allekirjoittanut. Mä sanoin, että tää ei ole hyvä. Tää ei ole hyvä mun mielelle. Tää ei ole hyvä. Tälleen näitä juttuja ei voi pyörittää. Se ei, mä sanon, että mä haluan vaihtaa ton tohon, koska mä voin paremmin ja tää tulee näyttää paremmalle. Se ei suostunut niin kuin egon puolesta laskea, että okei, ehkä Timo tietää sen kehon, ehkä Timo tietää sen mielen, vaan se oli, ei kun tää on nyt se oikein, että se täytyy tehdä näin. Ja sit mä olin vaan sellainen, niin kuin, että, ja sillä on pari muutakin keissi, jotain niin kuin kilpirauhashormonit oli ihan niin kuin, tiedätkö, katossa, tiedätkö, ja luokattomia määriä, mä sanoin, että tyyt, tossa palaa vittu kaikki. Siinä mä vaan sanon, että ei pysty. Että se oli, siellä on myös toi riski, että jos sulla on, mulla Niklaksella, meillä on molemmilla 10-15 vuotta kokemusta tässä alla, tiedätkö, niin kuin, että sit vaan se, ja hirveästi sitä omaa kokemusta nimenomaan kantapään kautta opittu, että sä oot kerran kompastellut noihin kiviin. No vittu, sä tiedät, että sä oot halunnut kompastella uudestaan, tiedät sä, että sä niin kuin vältät sitä kivistä polkua siinä vaiheessa. Niin tuossa on myös huono puoli se. En sano, että kun se olisi voinut saada mut jonkinnäköiseen kuntoon, mutta mä vaan tiesin, että mä tuun saamaan itteni paljon parempaan kuntoon. Et toi oli taas se, että valmentajia, me ollaan molemmat tosi paljon valmennettu nimenomaan itteemme. Ja tässä me keskustelimme, että niitä on hiton vaikea löytää sellainen niin kuin itselle sopiva. Se täytyy olla vain joku sellainen ihminen, johon sä luotat täysin, sulla on jonkinnäköinen yhteys siihen. Joku semmoinen, jolla on oikeasti myöskin kokemusta, että se ekaa kertaa lähdet tekemään jotain isoa projektia, että jos sä itse edes ikinä kisannut tai se ikinä kisan valmentanut ketään, niin sit se ei todellakaan voi valmentaa sua kisoihin. Et se hyvän valmentajan löytäminen on vaikeeta, ja ihmiset, jos teillä on hyvä valmentaja, niin älä vittu lähde sen luota pois, koska mitä pidempään se on sun valmentanut, sitä pidempään se tietää sun kehot, sun mielen ja kaiken, ja sitä paremmin tuttua yhdessä pärjäämään pitkälle. Eli ettikään valmentaja, jonka kanssa pystytte mahdollisesti vetämään tosi pitkän uran, kuin sille, että vaihdatte vuoden välein. Siinäkin on hyviä puolia, jos te vaihdatte, että näette erilaisia juttuja, kikkoja ja näin, mutta sitten koko ajan vähän niin kuin, se voi mennä vähän tälleen ylös alas teidän käyrä, vai mitä mieltä itse oot? Allekirjoitan aika lailla kaiken, mitä sanoit. Että jos meillä on eka asia, niin just se niin kuin tämmöisen niin kuin pitkällä taustalla, kun on paljon itse, ja sit sä oot ihan helvetisti itse niin kuin lukenut ja kokeillut kaikkea ja tiedä, niin se on tosi vaikea just löytää semmoista valmentajia, jossa voisit tehdä se sokkona. Esimerkiksi mulla osittain ei ikinä ollut offilla valmentajaa varmaan, koska mä oon itse tässä tehnyt kaiken, mä oon kehittynyt koko ajan ihan vitosti tehnyt. Mä oon sen, niin kuin, että mitä mä niin kuin voi saada enemmän siitä. Mä en oikein tiedä, kun mulla on se, että mulla on tiettyjä vaivoja treenin suhteen, minkä ympärillä mä joudun aina tekemään, niin osaisiko, kiinnostaisiko sitä valmentajaa niin oikeasti käydä kaikki läpi silleen, että se on varmasti pystyn tekemään kaiken järkevästi. Mä oon huomannut, mitä mä pystyn tekemään, mitä mä pystyn, mikä mulla toimii. Ja just toi, niin kuin sä puhuit tuosta, että se halusi, että sä teet jonkun tietynlaisen kuurin tai näin, niin se on myös semmoinen, mistä mä oon niin kuin tosi adamantti, että jotain tiettyjä juttuja, mitä mä en todellakaan halua tehdä vaikka. Mm-hmm. Jos mulla tulisi tuommoinen ristiriita sen kotsin kanssa, mä olin suoraan, että en mä niin kuin sitten pysty tekemään tätä, että en mä niin kuin tekisi. Tuohon mulla jäi se, niin kuin mä suoraan en pysty tuohon. Joo, että noi on semmoisia ongelmia, ja sitten tietysti niin kuin, jos et sä niin kokenut, ja sit sanot, jos et sä tiedä noista asioista niin paljon, niin silloin varsinkin se valmentaja sitä asiaa kannattaa olla, mutta sit sun pitää nimenomaan sit luottaa siihen, ja sit se on niin kuin hankalaa sitten, niin kuin, jos et sä itse, sen takia mä aina suosittelen kaikille, että sun pitäisi itse tietää noista oikeasti ihan saatanasti niin kuin monestakin asiasta, eikä vaan niin kuin, ottaa joku, joka hoitaa kaiken sun puolesta niin kuin, silleen, että sä et itse tiedä, mitä sä teet. Kyllä sun pitää tietää, mitä sä teet, koska muutenhan sä et tiedä, jos vaikka joku neuvoa sua tekee jotain ihan älytöntä. Ja, niin kuin, mun mielestä tämmöinen olisi niin kuin hyvä tiedostaa ja näin, että
vaikka meitä on toki monen juna ja jotkut on vaan silleen, että tulos edellä ja unohdetaan terveys ja näin, mutta tota, se ei nyt ole mun mielestä niin kuin fiksuja lähestymistapaa kovinkaan monessa asiassa tässä elämässä. Ei, mä tiedän noit valmentajia Suomestakin kyllä. Joo, kyllä niitä on vastaan tullut, kun niitä niin kuin eksyy sitten niin kuin vaikka itsellekin ja sitten sanotaan, mitä on tehty ennen, niin kyllä se on aika älytöntä settiä näkee. Joo. Mutta tota, toinen juttu... Saanko mä keskittää, koska mä puhuttiin siitä pro-jutusta. Mä tiedän kyllä pari pro-tyyppiä, jolla on myöskin ollut noita maailman huippuvalmentajia, niin niillä on käynyt se, että ei kuukauteen kuulu. Joo, niin joo. Mä itse asiassa, joo, nyt kun sanoin, niin kyllä mäkin olen jutellut pari ihmisen kanssa ja kuullut sitä samaa. Sen takia, tai se oli se syy, miksi mä sanoin, että ei välttämättä ammattilaisenakaan mä vaan niin kuin mutta nimenomaan, että et sä voi luottaa silloinkaan, koska ammattilaisiakin on kuitenkin ihan vitusti ja niin kuin sielläkin on ihan sitten erikseen ne kärkiukot ja näin, joilla sitten on sitä, niin kuin, millä sen valmentajakin sitten niin kuin tekee itsellensä sitä hyvää mainosta ja tienaa, niin kyllä ne haluaa niihin panostaa varmasti enemmän. Mutta se toinen juttu, mitä sanoin tuosta justiinsa, että jos sulla on hyvä valmentaja, niin pysy sen kanssa, niin siinä mä oon kanssa niin kuin silleen tosi samaa mieltä, että koska nyt jos puhutaan niin kehorakennuksesta, nimenomaan kisaamisesta, missä me halutaan maksimoida luukki yhdeksi päiväksi käytännössä, niin kuitenkin ollaan ihmiset sen verran erilaisia. Me jokaiselle ei toimi se ihan sama juttu. Niin jos sä vedät sen valmentajan kanssa vain yhden kisan ja sitten sanotaan, että se ei menisi vaikka ihan maaliin, niin siinähän te opitte, että okei, tämä ei niin kuin toiminut ainakaan tämä juttu, ja sitten ehkä te voitte sit yhdessä niin kuin analysoida ja miettiä, että ehkä se oli tämä juttu, mitä olisi voinut tehdä eri tavalla tai kokeilla ensi kerralla. Mutta sitten se, että jos niin kuin aina vaihat sen jälkeen, niin sitten siinä on vähän se, että sitten se, joka olisi ehkä saattanut pystyä viemään sinut sinne niin kuin ihan niin kuin loppuun asti, niin se tavallaan kusee siihen, että se ei vielä osannut sitä sun kroppaa kunnolla, niin kuin sä sanoit. Totta kai on myös niin kuin sitten jotain, millä se klikkaa aikana paljonkin ja näin, mutta se ei ole mikään selviö, vaan voi olla juttuja, että hei, että tämä ei niin kuin ollutkaan, mutta kun sä et oikein tiedä näitä, että sä kokeile. Ja sä et voi etukäteen sanoa sata varmaa, että hei, just nämä jutut, kun me tehdään, niin se tulee olemaan täydellinen. Ei se toimi sillä tavalla. Niin se on ihan hyvä tiedostaa, että jokainen niin kuin kroppa on jollain tasolla erilainen tietyissä jutuissa, niin kyllä se vaan vaatii sit sitä yritystä ja erehdystä monesti noissakin jutuissa, että saadaan maksimoitua se luukki. Kyllä. Nyt sä tulit Espanjasta, eli sä olit nytten ekoissa ammattilaiskilpailuissa. Mä näin ihan muutaman kuvan, me voidaan vähän katsoakin tässä kohta. Mutta mä näin jonkun, siis sun, oliko se YouTube-thumbnail vai mikä se luki, että paskareissa, mutta tulipa tehtyä tai jotain tällaista. Niin avaa meille vähän, miten meni reissu, että ekat pro-kisat, kerro vähän, mä tiedän kanssa, että siinä on eri juttu. Sä menet amatöörikisoihin ja pro-kisoihin, backstage feelingit, sun muut, että sä tapaat, siellä on nää punnituspäivät sun muut, ne on vähän eri meininki. Mä oon ollut huoltajana pro-kisossa, niin mä huomasin sen eron silloin. Kerro ihan kokonaisuudessaan tästä niin kuin kokemuksista ja kaikesta. No joo, siis sanotaan loppupeleissä, pakko sanoa, että se no kokemuksena niin ei ollut edes kovin, tai se oli, mä odotin jotenkin vähän ehkä enemmän, silleen, että kuitenkin kun ne on niin kuin ammattilaiskisossa, niin mä oon kuullut, että niin kuin siellä on silleen tosi hyvä meininki ja näin. Mutta mä en tiedä, oliko tässä ehkä se, että kun siellä oli niin kuin Espanja, Saksa maaottelu, että kaikki kilpakumppanit oli Espanjasta ja Saksasta, mä olin vähän semmoinen niin kuin outsider siinä, niin siellä ei ehkä ollut semmoista niin kuin hirveät ryhmähenkeä. Mä sanoin, että siellä mitään, niin kuin, närääkään oli tai tälleen, mutta että aika sanotaan, niin kuin, että samanlaista kuin, niin kuin amatöörimeininki mun kokemuksen mukaan, paitsi että joutui jonottaa ja venailee vähemmän, koska teitä on vähemmän kisaajia eikä chiljona tyyppiä sarjassa, mikä on tietysti tosi mukavaa ja näin. Mutta ei ollut siis kokemuksen, niin kuin ollaan suoraan rehellisiä, niin kuin mitenkään ihmeellinen, että aika niin kuin samaa shittia kuin amatöörinäkin loppupeleissä. Veikkaan, että nämä kisat ei ehkä vaan ollut ihan parhaiten järjestetty ja näin kuin toi Espanja, niin siellä muutenkin huomasi, että ne aikataulut on aika joustavia, että siellä ei oikein mikään pitänyt kutinsa, että se oli vähän semmoista, että jos lukee kello 13, niin saattaa olla 14.30, eikä siitä tehdä mitään hirveän isoa numeroa, että se on puolitoista tuntia myöhässä, vaan se on ihan normaali tai näin, mutta joo, et ei siinä niin kuin ollut loppupeleissä mitään sen ihmeellisempää, mutta tosiaan kisat nyt ei siis mennyt ihan maaliin, eli tosiaan kävi silleen vaan, että en ollut tarpeeksi kireä. En ole halunnut silleen niin kuin selitellä, mutta mä mietin, että tänä jälkikäteen nyt, kun mä oon nähnyt noita kuvia ja videoita, niin mä nyt sanon tässä kuitenkin, mitä tänään mä julkaisin sen kisan YouTube-videon, niin mä en tiedä, milloin tämä tulee ulos, mutta tänään kuitenkin. Siinä silleen, toi on nyt varmaan, nämä on itse asiassa mun
pro-kortin voitos nämä kuvat. Nämä ai on! Fuck me! Joo. Tässä lukee 2024. No se on joku laittanut vanhoja kuvia näköjään. mutta joo, niin tota, anyways. Mitä mä sanomassa? Meni ihan pasmat sekaisin tuosta. Sorry, mä pilasin sun. Niin, siis sitä mä sanomassa, että mulla kun on tosiaan toi välilevyn pullistuma ongelmaa selässä aika paljon, niin mulla kävi silleen ikävästi tuossa niin kuin vikalla viikolla, että mä ajoin 2,5 tuntia Nokialle edestakaisin, eli 5 tuntia yhteensä autossa, niin siellä oli tosi pahat ne hermokivut päälle, niin mä jouduin sitten ottaa Lyrikaa, sitten vikat 4-5 päivää ennen kisoja, ja siinä ehkä yksi yleisempi sivuvaikutuksia on toi nesteen kertyminen. Anteeksi, niin, keskät, onko tämä oikein? Ei, tämä on kuule nyt Pittsburgh, sä oot ihan väärässä kaupungissa. Ei, en mä usko, että YouTubesta löytyy mitään, okay. Varmaan katsotaan Instagramia tai jotain, niin kuin, vaikka meikäläisiä. Mulla on itsellä niitä jotain kuvia siellä kyllä. Niin kuin. Mut niin, eli siis voi olla, että vähän huonoin se kunto pari vikaa päivää, että se keräsi ehkä nestettä. Se missä ne sinin, kuvat on, katsotaan? Sinne postaus, niin kuin, me yksi alaspäin. Se oikein, se, siellä on muita kuvia. Tämä. Pikkas siitä, niin siinä on nyt tämä kuva on sieltä, mutta sitten siinä on niitä muita. Niin tuossa on tosiaan sitten ajantasa. Mutta niin kuin näkyy tästä, niin perses oli mikä jäi niin kuin vielä silleen, että se olisi mennyt olla säikeille, niin kuin se oli kaikilla muilla. Et en mä sano, että kuntoon, että oli mitenkään paska, mutta siis tälle levelille se ei ollut riittävä. Mallihan on tuossa niin kuin huikea. Joo, ja siis tästä on se, mistä mä tosi positiivisesti yllätyin. Jos katsot, nämä kaksi, tässä oli kisan 2 ja 3, jotka on myös, ja molemmat on niin kuin olympiaukkoja, ne on voittanut kisoja. Niin mä sanoisin, että en mä nyt näytä, että mä en tosi. Sä kuulut, toi on sun porukka, toi on sun paikkas. Toi on se sanomattakin selvää sen suhteen. Pikkusen käsi mutta voisi olla alempana siinä poseerauksessa, mutta no se vähän riippuu. Toi on parempi, että tää on parempi. Mutta mä itse tykkään enemmän siitä toisesta vasta, mutta se on vähän pitäisi. Ai sä tykkää tässä enemmän? Mä tykkään enemmän tosta, mutta tossa ehkä se tää on vähän liian. Tää näyttää mun mielestä vitu hyvälle. Se jäi tossa toisessa vähän liian ylös, mutta se on, kun ei ole vittu peiliä, niin joskus se niin, ja se on myöskin Wolkesken liikkeen. Niin se kuvakin voi olla, että se on otettu niin kuin vähän ennen, niin kuin, kun se on niin kuin laskenut se käsi. Mutta niin, eli tosiaan siis en ollut muutenkaan, siis sen takia mä en ole niin kuin sanonut tuosta hirveämmin, koska muutenkin mä sanoisin, että kyllä niin kuin rasva olisi mennyt lähteä, mutta voi olla, että pari vikaa päivää se kunto vähän nesteytyi tuon Lyrikan takia, että sitten se ehkä näkyy myös, koska se kunto mun mielestä oli pari päivää ennen parempi. Mutta joka tapauksessa niin en mä olisi silti ollut niin kuin mun mielestä sillä levelillä kireydessä, mitä näihin karkeloihin niin kuin vaatisi, niin siitä ei se käteen, että tietää jatkossa, että kannattaa ehkä dietata eli 9 viikkoa sitten kuitenkin, niin kuin, että tämä oli kuitenkin taas tosi lyhyt dietti, kun se on mulla niin kuin ennenkin toiminut, mutta nyt sitten kuitenkin tässä painoa oli mulla niin paljon enemmän offilla kuin aikaisemmin, niin sekin varmasti vaikutti siihen. Että joo, tuossa itse asiassa, kun sä sanoit siitä Lyrikasta nesteestä, niin et sä niin kuin läskidäs ole, vaan siellä on vähän sitä nestettä siellä pinnassa, kun katsoi nimenomaan tämän tuplat takaa tässä, niin ei tosi niin kuin rasvaa juurikaan. Aina on pikkusen rasvaa, mutta tuo on vaan niin jotenkin vähän. Huomaa, että kun sä omat sen nilkasta nimenomaan, toi nilkka, jos näyttää, nyt kun sanoin, niin nesteiseltä. Ihan jo, siis valahtanut. Se neste yleensä menee alaspäin, jos sä katsot ranteet, kivinen, sit aika pikkuhiljaa neste valuu, nilkat on kuin saatana läskikasalla. Niin kuin, että toi on vaan niin kuin neste errori enemmänkin, että eihän tuossa niin persessä mitään läskilöllöä näy, vaan siinä on vaan nestepinta päällä valitettavasti. Joo. Niin toi nilkka se paljastaa ihan selkeästi tuolta. Joo, toi oli itse asiassa hyvä huomio. Mä en ollut itse, en mä saa alkaa tuittanut mun nilkkaa, mutta kyllä sä huomaat, että ei sen niin kuin kisakunnassa nilkan tolta kuuluisi näyttää. Vittu, sulla on hienot forkut. Ai vittu toi on. Mä saan melkein saatana sykkiä housussa, kun katsoo tuota. Toi on aina huvittavaa, kun jengi poistaa forkoista, kun mä en ole ikinä reenannut niitä. Että se on niin kuin sellainen. Ai vittu, laita nyt käsi piiloon, älä nyt vittu. Come on. Jätä meille muillekin vähän jotain. Mut joo, hieno. Anteeksi, mä unohdin, monennessa nyt olit tässä. Mä olin viimeinen, ihan voin suoraan viimeinen sanoa. Siis, niin oliko se 8 kisaajaa? 8 kisaajaa, niin mä olin 8, joo. Ja siis tuomaripalaute oli vaan, että et niinku everything is there, mutta niinku perse oli löysä. Että se nyt oli vaan tässä, kaikilla muilla oli käytännössä säikeillä perse, paitsi mulla. Niin se on tuolla levelillä, se on tosi tärkeä se kondis, niin se oli niinku käytännössä siinä sitten. Ja sä näytät itse asiassa paremmalta täällä jossain, tässä on jotain, mä katson toisia videoita tässä, niin jotain näitä, onko nämä himasta otettu tai jos sininen tausta tuolla? Joo, varmaan joo. Jumppapallo vieressä ja
Niin, se on tästä taloyhtiön salilta, mutta käytännössä joo. Siis joo. Jep, siis sitä myös sanoinkin, että tuntuu, että pari päivää sitä ennen se kunto oli kuivempi ja tolleen noin, niin se voi olla, että se tosiaan vähän, mutta silti, kyllä mä olisin silti, niin kuin sanoit, kyllä sitä rasvaa olisi vielä saanut vähän sen pois, että silleenkin niin kuin... Aina, ei, niin kuin... aina voi olla pikkuset, että se on aina se, tiedätkö sä. Niin. Mutta niin kuin sanoin, niin nyt loppupäin jälkikäteen, niin siitä jää silleen positiivinen fiilis, kun on nähnyt sitä materiaalia, koska mua eniten kuitenkin niin kuin huoletti se, että onko mä vielä vaikka ihan liian pieni, vai onko sitten pro-levelillä niin kuin jengin rakenne vielä niin paljon parempi, mutta ei ollut, että siis ihan kilpailukykyinen oli kaikilla muilla paitsi tuolla kirjoilla, niin siitä jää silleen hyvä fiilis, koska mä saan kuitenkin vielä tehdä hyvin lihasta niin kuin tuossa lajissa painorajaan, niin tulevaisuus mun mielestä on ihan niin kuin up for grabs silleen, että ensi kerralla on vaan niin kuin oikeasti sitten niin kuin säikeillä perseestä asti, niin en mä näe mitään ongelmaa. Ensi vuonna voitto. Miksei? Voitto, olympiapaikka, vittu mikä nousu. Se on se tavoite. No niin, sorry, se oli, mä olin seuraavaksi kysymys, mitä seuraavaksi tulevaisuudessa, mutta nyt päätettiin sun tulevaisuus tässä. Niin, niin kyllä. Se oli joo. Joo, ihan tuota ajankohtaa mä en vielä tiedä, että teoriassa on mahdollista, että niin kuin loppuvuodestakin, mutta mä nyt haluan kuitenkin ainakin toiseksi katsoa, että paljon mä kasvan tästä taas, kun dietin jälkeen vastaanottaa hyvin, ja mehän mennään sen mukaan, ja pitää sitten kans ihan seurata myös niin kuin sitäkin, että mitä näyttää verikokeet ja tälleen näin, että onko niin kuin tilanne silleen, että on mitään järkeä edes niin kuin jatkaa tätä vuotta, vai kannattaako ottaa breikkejä ja näin, niin tämmöiset asiat tietysti vaikuttaa myös. Joo. Mitä sä ajattelet, kun me puhuttiin tuossa niin alussa asti, että aluksi sä et yhtään ihan ollut kehonrakentajia ja sitten jossain vaiheessa tuli vasta yhtäkin joku ajatus kisaamisesta, niin nyt kun sä näet tämän, missä olit pro, tämän lajin parhaimmiston tai niin kuin eliitin seassa olit ja näytit kuitenkin, että sulla on kilpailukapasiteetti ja kyky siihen, niin mikä sun semmoinen visio, haave, tulevaisuus, unelma, onko sulla joku semmoinen clear... Ajattelet, että se olisi kiva päästä olympiaan tai voittaa se, tai onko sulla vaan sillä, onko sulla joku semmoinen niin kuin... No silloin, kun mä voitin pro-kortin, niin kyllä mun se, niin kuin, mä menen sillä askel kerrallaan, mutta kyllä se niin kuin, seuraava tavoite siitä tietysti on voittaa ottaa kisaa, ja mun semmoinen niin kuin end goal-tavoite olisi top 10 olympiassa, mihin mä olisin tyytyväinen, että en mä niin kuin uskalla mitään voittoa tai semmoista edes haaveilla tai tollaista, niin kuin, että mä oon kuitenkin realisti, ja aina jos mä oon niin kuin sanonut, että mä teen jotain tai niin kuin tuun tekemään jotain, niin mä oon aina pystynyt sen, mä oon sen tehnyt, niin mä pidän niin kuin realistina tavoitteet, että mä en itse koe kuitenkaan, että mulla olisi niin paljon lahjoja, että mä mikään olympiavoittaja voisi ikinä olla, mutta sen mä uskon vahvasti, että pystyn pro-kisa voittamaan, ja mä uskon, että sitten jos niin kuin on kehittynyt taas lisää sitten vuoden päästä, kahden vuoden päästä, niin kyllä se olympiassakin niin kuin pitäisi olla, että ihan sekaa huku kuitenkaan. Kyllä mä näen itse tuon sama, niin kuin, että mä en näe mitään syytä, miksi et sä pärjäisi tuossa. Mä oon Pekalle kanssa puhunut tuossa, että toi vaan siistiä nyt, kun meillä on tavallaan suomalaisia pro-tyyppejä kisaamassa, että se alkaa vähän pärjäileekin tässä tulevaisuudessa, tiedätkö? Mä näen, tiedätkö, että te tuutte joskus olemaan siellä olympiassa, me katsotaan. Mä oon aina silleen, go Finland, tiedätkö, Suomi, yes, niin kuin, että Suomi kaartelee, se niin kuin, se on siistiä, tää on laji, mikä mua kiinnostaa itse, tää on laji, johon mä oon itse fanatikko, että niin kuin lajin faninakin on vaan siistiä nähdä nyt, tiedätkö, että ja me ollaan, te olette vielä saman ikäisiä kuin minä, ja te tuutte etenemään tässä, niin, kuin, niin toi on magea. Mä niin fanitan tota hommaa, ja toivottavasti te tuutte olemaan siellä lavalla. Se olisi niin siistiä, että se nähdään ja tulee se. Mutta se on vähän, että kun Suomi pelaa MM-lätkää, niin siinä tulee se, että yeah! Niin tässä on vähän niin vielä isommin se, tiedät sä, että... Vähän liian niis laivaan, että olisi isossa kapasiteetissa, mutta... Niin, mutta se on mulle isompi juttu. Niin, että se on tietysti, niin kuin, kyllä, niin kuin mullekin se on silleen, että kyllä niin kuin, tämä on mun suurin intohimo ja silleen, että eihän munkaan niin kuin, kenenkään tarvitsisi tehdä tätä, eikä tässä ole mitään järkeä niin kuin silleen loppupeleissä, mutta kyllä se niin kuin, on kuitenkin ykkösasia mulle ja se on niin kuin, semmoinen mun tarkoitus elämästä, jätkö niin kuin tällä hetkellä, että nyt mä haluan pärjätä ja voittaa sen vitun kisan ja tälleen, että en mä niin kuin, että se on se, mitä mä niin kuin eniten ajattelen koko ajan ja tälleen, että kyllä mulla on niin kuin selkeä semmoinen päämäärä, mitä kohti mä menen, ja mä oon semmoinen ihme, että tarvin sellaisen, niin kuin, että se on aina se vaihtuu se päämäärä vaan sitä mukaan, kun sä sen yhden asian niin kuin saavutat tai teet, niin kyllä se niin kuin pitää sille liikkeessä. Man on a mission, niin sanotusti. Mä. Hei, mitä muuta sun elämään kuuluu kuin kehonrakennus? Mitä sitten tapahtuu kehorakennuksen jälkeen sun muuta?
tämä on itsekäs kysymys mulle, koska mulla on vähän niin kuin jäätyä kehonrakennus nyt, ja mä oon itsehän vitun hukassa elämäni kanssa sen puolesta. Mitä vittu mun pitäisi tehdä? Soitat vähän jotain kitaraklippejä, mä oon nähnyt, onko sun musiikkijuttu, mikä sua kiinnostaa, vai mitä sun elämässä? Joo, siis sanotaan just, että mun niin kuin, no kehonrakennuksen takia niin kuin ne musiikkijutut on jäänyt paljon vähemmälle, että niin kuin ne on sellainen, mikä mua niin kuin kyllä kiinnostaisi, mutta ei, niin kuin mä sanoin tuossa aikaisemmin, niin mä oon se satalasis ihminen yhteen asiaan. En mä pysty niinku tekemään tosissaan jotain niin kauan kuin mulla on tää, että se tulee olemaan, että niin kauan kuin mä kilpailen. Sanotaan, niinku, että ehkä mä oon itse niinku vähän miettinyt, että 35V voisi olla se ikä, kun sä alat miettiä, että pitäisikö lopettaa se kilpaileminen. Sitten kyllä mä niinku ennen 40 ehdottomasti aion lopettaa kilpailemisen. Mutta sitten riippuu just, että miten menee ja mikä on niinku tilanne ja näin, jotenkin. Mutta että hirveästi just niin kuin tällä hetkellä kerrallakin ulkopuolella ei tapahdu, että mä teen töitä, helvetisti valmennan. Ja nyt mä valmistuin just yliopistossa toki, että mulla on sitten niin kuin backup-plani olemassa, jos mä joskus haluan tehdä jotain ihan muuta. Että mä en halua vaikka enää valmentaa tai haluan valmentaa vähemmän tai mä haluan jättäytyä pois niin kuin tuosta fitneksestä kerrallakennuksesta, niin mulla on silleen toki hyvä tilanne, että mä pystyn sitten tekemään jotain ihan muuta, eikä siinä niin kuin pitäisi nää ongelmaa. Mutta en mä niin kuin näe sitä, että kun kuitenkin tää on ollut jo niin monta niin kuin puolet elämästä kohta niin kuin ollut osana, niin miksei ikin poistuisi. Niin kuin kyllä siinä pitäisi tapahtua jotain, että sulla niin kuin sammuu joku intohimo kokonaan, mitä mä nyt itse en näe silleen realistisena, mutta toki mä oon semmoinen ihminen, että mä kaipaan niin kuin vaihtelua monesti, että se voi olla, että sitten tulevaisuudessa, kun lopettaa kilpailemisen, niin valmentaa pienempää valittua porukkaa ja sitten tekee niin kuin oikeita töitä vihdoin pitkästä aikaa tai jotain teksin kyljessä tai näin. Ja sitten tietysti kyllä mä oon aika varma siitä, että sitten kun se niin kuin voidaan siellä vähemmällä, niin mä ehkä palaan sitten noihin musiikkijuttuihin just enemmän. Mutta muuten mä oon ihan siis tavallinen ihminen. Mulla on pieni koira, tyttöystävä, ja mä pelaan tietokonepelejä välillä, kun mä kerkeen. Mikä peli? Silleen. No nyt tällä hetkellä mä oon pelannut Team Fight Tacticsia. Se on toi, niin kuin, mä en tiedä, tiedätkö, niin kuin, se on niin kuin League of Legendsista niin kuin semmoinen auto-chess-versio. Eli se on sellainen, niin kuin, mitä vittu mä selittäisin. No mutta kun katsojat tietää, ne voi kertoa sulle sitten. Mutta mä oon siis, mä en enää pitkään aikaan, niin kuin, mä en ole pelannut tosissaan mitään, vaan mä oon pelannut just tommosia pelejä. Niin kuin, no tiedätkö Hearthstone vaikka? Joo, mä oon pelannut vitusti. Niin, no vähän niin kuin tämmöisiä pelejä, että sä voit niin kuin, pelaa silleen toinen käsi kiveksissä ja teeksä, että niin kuin vuorot, että sä joudut vähän niin kuin käyttää päätä. Mä haluan niin kuin sellaista, mä joudun niin kuin ajattelemaan. Niin, semmoisia pelejä. Mut en silleen mega tosissaan, vaan just silleen, että sä ajan tappoa silloin, kun on tylsää, etkä halua katsoa mitään leffaa tai sarjaa, niin mä yleensä pelaan jotain tämmöistä niin kuin kausittain, että saattaa olla, että pelaan niin kuin pari kuukautta jotain, ja sitten mä en taas pari kuukautta pelaa sitä. En mä ole mikään semmoinen ympäri vuoden intohimoinen gamer mihinkään peliin, mutta tälleen näin. Joo. Mä ehkä kysyin sitten, että mitä sä teet kehonrakennusuran jälkeen, niin samoin kuin sen Matti elokuvassa. Matti, mitä sä teet, kun sä tänään mäkihyppäin? Entinen mäkihyppäjä. What's the backup plan? Mutta sulla on selvästi jotain. Ei, joo, on mä sitä niin kuin vähän ajatella, mutta ei niin kuin, en mä stressaa asiasta mitenkään tai silleen. Niin kuin, että. Joo. Itsellä on vähän nyrkkeilyhommaa nyt vähän niin kuin leikkimielisesti. Mä aina sanon, kun mähän harrastin, niin kuin sanoin aikaisemmin, niin thainyrkkeilyä siinä yhdessä kohtaa ja lopetin salilla käymisen sen ajaksi. Kyllä se oli ihan vitusti kivempaa kuin salilla käyminen. Voin sanoa tälle edelleenkin, niin kuin vaikka salilla käyminen on mun elämä, niin kyllä ne taistelait, niin ne on paljon kivempiä. Siinä on vaan se, että ne ei oikein sovi samaan aikaan, että ei. Kyllä se aika verottaa. Joo, kyllä. Mä olin 16, mä olin Amerikassa vaihto-oppilaan, niin silloin mulla oli semmoinen, että mä haluaisin aika nyrkkelee ja mä haluaisin olla keurakentaja. Mutta mä tiesin, että sä voit olla hyvä vaan toisessa tai ihan paska kahdessa. Niin sit mä olisin, että no, sit mä tiesin, että kun nyrkkelet oli läskejä ja tälleen, mä haluan niinku, vaan niinku näyttää, että se Dragon Ball hahmolle. Niin siksi mä valitsin sen. Mutta nyt on vähän niin kuin halfway gone, you know, niin mä voin niin kuin olla se hyvän näköinen, ja sitten mä saan ne skillset vielä, niin sitten siinä on se ehkä sellainen paketti yhdistettynä. Mut kyllä ne on niin, noin mielenkiintoisia, noin kamppailujutut kyllä. Joo, niin sori, mä en muuten siis ole silleen niin kuin perillä, että onko sä siis niin kuin jotenkin päättänyt nyt, että sä et enää ikin kilpaile tai jotain tämmöistä vai? No joo, tuossa tammikuussa tuli vähän semmoisia elämäntapa, muutos, suunnan, ajatus, ideoita, just niin kuin puhuit, 35-vuotiaana alkaa vähän miettiä näin ja tälleen. Ei, mun terveys on hyvä. Kaikki kysyivät, ajattelivat, että Timolla on varmasti mennyt terveys, koska mä olin niin superintohimoinen tyyppi näin. Ja se oli sen aikana, kun mä lopetin sen prepin sen paikallisen tyypin kanssa, ja sitten se vaan meni niin vituiksi, ja sitten tuli vähän parisuhdeongelmia, ja siellä oltiin miettinyt, mitä me halutaan elämällä, ja niin kuin vahvat aineet. Nyt mä olin tässä ronskilla korvaushoidolla vaan, mutta niin kuin se, ne ainejuttu niin kuin jäi pois. Ja sitten
sä et nyt oikein voi kisaakaan sillä ja vaan korvaushoidoltua. Niin sitten se oli vähän semmoinen, niin kuin, että okei, tuo kisaaminen juttu. Mä olin vähän, mä olen tullut vähän hukassa, koska se on ollut niin iso juttu, että on ollut vähän sillä tavalla, niin välillä on ollut tosi masentunut olo sillä, että kun niin iso osa lähtee. Sitten se on hirveän inspiraatioon boksaamiseen, mutta sitä ei oikein tuohon nyrkkeilykään, niin mä asun vähän landella, vähän skutsis Jumalan selän takana, että mun pitäisi mennä tunti tai puolitoista tuntia autolla per suunta, mä pääsin niin treenaamaan jonkun treenerin kanssa. Että se, okay. Se, että sä et oikein yksin voi kamppailla eikä lähteä harjoittelemaan sillä tavalla. Ja sitten taas oli vähän niin kuin ideana oli tässä, että täällä on tuommoista niin influencer-fight-skeneä, että YouTube-ajat ja TikTok-ajat, ne heitetään kehään. Ja niin se, ja vittu tuolla pyöli rahaa. Herranjum, tämä Brasilia on iso paikka. Tiedätkö, siellä on niinku 100 000 ihmistä katsomassa niinku kokonaisuudessa. Niillä maksaa vittu miljoonaakin, tiedätkö. Sun täytyy nyt niinku ujuttautua jotenkin. No sitä me ollaan tässä vähän niinku tehty. Toki, että se ujuttautuminen ei pelkästään riitä. Sitten kanssa pitäisi oppia nyrkkeille kanssa. Että se on kanssa, niin. Että jos mä pääsin sinne, nyt mun pitää tapella. Fuck! Niinku, et. Sun täytyy vaan tehdä silleen, niinku, että sun pitää vaan niinku puhelahjoilla hoitaa se homma, että susta tulee semmoinen niinku uhka, että sä vaan puhut niin paljon paskaa sujuvasti, että sitten jengi haluaa nähdä, että sä saat joltain turpaa, niin sit sä voit mennä vaan ottaa reisesti turpaa joltain ja kerää ihan hirveä check-in, tiedätkö siinä? Siis tuossa hyväs, koska kuinka monta ihmistä kiinnostaa se mun kehorakennuskisat verrattuna se, että kaikki haluaa nähdä mun vihaajat ja mun seuraajat haluaa nähdä, kun mä tappelen, koska vihaajat haluaa nähdä, mä saan turpaa. Mä saan niiltäkin sen rahaa, mä saan vihaajiltakin sen fyrkän siinä vaiheessa. Maksin niitä vähän pay-per-view vielä, tiedätkö? Niin, että siinä olisi myös toi, mutta joo, ja sit se on vähän haastava, mutta hyvä juttu tietysti se, että tuo paskan puhuminen tapahtuu portugalin kielellä, niin sitten täältä tulee gringo, joka tulee sinne imemään minun kuljin. Ja tiedätkö, mä puhun portugalia tolleen, tiedätkö, murteella, niin kyllä sekin ihan koominen juttu. Mutta mä sovin ulkonäöltä kyllä tosi hyvin, että mä oon gringo, mä oon viikinki. Sitä me valtikorttiin pitää olla. Kiitos Toni Halme, mutta me käytetään tuota viikinkikorttia nyt tosi isosti tässä, koska eihän nää nyt vittu tiedä täällä, että onko Suomessa vittu igluja vai jääkarhu vai millainen se Suomi on, niin me voidaan vähän luoda semmoista kuvaa sinne, että viikinki Suomesta tulee tänne ja sitten mä oon tatuoitu ja mä puhun huono portugali, tiedät sä, ja tälleen vähän vittuilee sun mutsista siinä samalla, niin se sopii tuohon skeneen kyllä, että kyllä mä näen, että siinä olisi niin kuin potentiaali, että katsotaan. Kyllä tässä alkaa olla niin kuin kaikki idean ainekset, että siitä vaan tuomasta toimeen. Joo. Ja siis mähän haluan tapella ja mä haluan, että mua lyödä. Että se turpaan saaminen ei mua pelota ollenkaan, että mä oon sen verran tyhmä ja tälle. Että katsotaan, jos tuosta syntyy sitten joku uusi polku, että mä jotenkin niin kuin haluan ajatella, että mä jotenkin uskon omalla tavalla kohtaloon. Ja mä vaan ajattelen, että ehkä tämä elämän polku kuuluu vähän niin kuin teet sen mennä tälleen ja ehkä toi bodauksen jääminen. Se saattoi olla myös semmoinen niin hyvä juttu. Et mä oon myöskin saanut ihan vitun paljon tuosta kehorakennuksesta. Ja mulle ei ole tullut sitä laskua, tiedätkö? Sä tiedät, mistä laskusta mä puhun, tiedätkö? Sitä laskua ei ole tullut. Mä oon superterve ja kaikki hyvin. Mutta jos mä jatkaisin toiset 10 vuotta... Oho, selvä. Jos mä jatkaisin vielä toiset 10 vuotta tosi intohimoisesti, niin sitten sieltä voi tulla aika kova lasku sitten mahdollisesti. Että tämä on niin kuin vähän niin kuin se aikuismainen ajatus tässä, niin kuin, että ei mennä niin pitkälle, että on pakko lopettaa, vaan lopetetaan siinä vaiheessa, että hei, okei, kaikki meni hyvin ja tälleen. Niin kuin, että ehdottomasti ja mun mielestä niin kuin, no, tosi moni jatkaa varsinkin vielä silleen, että siitä ei oikein saa mitään irti, vaan kuluttaa resursseja ja kuluttaa itsensä, niin eihän se ole ehkä yksi tyhmimpiä lajeja, mitä voi harrastaa niin kuin silleen amatööritasolla vaikka päälle 40-vuotiaaksi. Siis totta kai se on sun intohimo kaikki sitä, mitä haluaa, mutta kyllä siinä vaan niin kuin oikeasti polttaa kynttilää molemmista päistä niin kuin pahimmassa tapauksessa. Et kyllä tuosta, niin kuin mäkin sanoin, että kyllä mä niin kuin haluaisin, vaikka ei mitään ongelmia olekaan, niin 3-5 jo, ettei niitä sitten ehkä tulekaan, tiedätkö? Siis aika surullista. Kaikki rakkaus, ja niin kuin Niklas sanoi tosi hyvin, että kukin tekee elämällä mitä haluaa, ja en ole tuomitsemassa ketään, ja kuka minä vittu sanomaan mitään, mikä on oikein näin, mutta on se aika surullista välillä, kun sä näet siellä salin niitä 50-vuotiaita salipappoja, naama vittu sinisenä, verisuonet pursua päästä, ja vielä yritetään, tiedät sä, bodaa, ja iho jo vähän roikkuu, tiedät sä, vähän sellainen, tiedät sä, niin, niin huomaat vaan sillä, että dude, vittu, voit sä, että sit, ei sit kaasusta voida päästä irti. Niin se on vähän sellaista, niin kuin, että no onks toi nyt se, että joo, mä tiedän bodas vitu siistiä, se on vitu siistiä painaa tuo kulma, soutuu menee ja sun muuta, mutta tiedätkö, niin kuin sä sanoit tuosta 3-5, niin siinä pitäisi olla vähän semmoinen, että niin kuin,
Se on vaikeeta ja senkin kanssa mäkin olen tässä niin kuin taisteluja ollut välillä tosi masentuneita olotiloja, niin kuin miettinyt, että vittu, kun niin iso osa elämää viety pois ja semmoinen. Mutta tota... Kyllä siihen niin kuin pitää varmaan useampi vuosi etukäteen niin kuin alkaa psyykkaamaan itteensä niin kuin monen, ainakin kannattaisi, että jos sä vaan yhtäkkiä päätät, että hei, nyt mä lopetan, niin kyllä sitten varmaan se masennus aika monelle on tiedossa. Niitä niin se, yleensä, varmaan 99% kerrosta se tulee, että sun menee joku jalka poikki tai joku loukkaantuminen tai sun tulee veriarvot sillä lailla, että hei, nyt täytyy lopettaa tai joku tämän tyylinen homma, että, tota, että se yleensä tulee pakosta, niin nyt sit se, että se vähän niin kuin tehdään itse nimenomaan päätettynä, niin mä voin sanoa, että se on ehkä vaikeampaa kuin se, että se tulee pakosta. Sanoit, se on lyhyessä juoksussa on vaikeampaa, mutta se on varmaan paljon niin kuin parempi ratkaisu ja palkitsevampi ratkaisu pitkässä juoksussa, kun sä voit sanoa, että sä lähdet itse omilla ehdoillasi. Mm. Eikä silleen, että mitä jos ei olisi käynyt tätä. Tai silleen, Kyllä. Mutta tämä on hieno laji ja tämä on... Tämä laji kuin laji, niin kuin, onko se sitten terveellisempää mennä nyrkkelemään? No ei varmaan vittu ollenkaan, mutta tiedätkö, mä en ottanut osumia päähän vielä. Mä voin ottaa varmaan 10 000 lyöntiä päähän, mutta ehkä noita millilitroja ei enää voi laittaa kehoa sitten samalla mittakaavalla. Niitä on tullut laitettu keho toista 10 000, niin ehkä se pitää niin miettiä, että noita on laitettu, nyt voidaan ottaa osumia päähän ja katsotaan sitten 40-vuotiaana varmaan uudestaan sitä, että vittu, kun pitää tämä nyrkkeily lopettaa jossain vaiheessa, mitä sitten seuraavaksi? Kyllähän aina joku pahe pitää olla, jos ei se ole ryppäin suomalainen. Alaa sitten soittaa nokkahuilua tai jotain, en tiedä, tehdä bändi sitten, vittu kuluneet bodarit, ja siellä sitten Pekka Kotipohja, että minä ja sinä sitten soittelemassa soittimia. Mutta tota, joo, tota, Niklas kanssa valmentaa paljon, Niklaksen yhteystiedot, kaikki tiedot löydätte tästä tämän jakson description boxista. Seuratkaa Niklasta. Mistä muuten sua pääsee parhaiten niin kuin seuraamaan? Mihin sä päivität eniten? Mikä on semmoinen, missä jos jotain kiinnostaa nyt sun tuleva ura, niin mikä on semmoinen paras paikka? Kyllä niin kuin Instagram ja YouTube on ehdottomasti. Et sit, kyllä mut löytyy niin kuin Snapchat ja TikTok, mutta ne on vielä silleen, niin kuin, ne on vähän, Snapchat on semmoista matalemman kynnyksen turhaa paskaa, ja TikTokista mä en edes vittu tiedä vielä, mitä mä teen siellä, että mä oon harkinnut sen poistamista, mutta sekin löytyy, kaikki löytyy kuitenkin, mutta joo. Instagram ja YouTube, niin ne on ne pääkanavat. No niin, mahtavaa. Hei, kiitos Niklas, kun tulit tuota Original Castiin vieraaksi, ja tota, laittakaa Niklas seurantaa, toivottavasti me nähtäisiin tämä nuori komea alfa-uros jonain päivänä Mr. Olympia-lavalle. Se olisi mulle, mä sanoin, se olisi vitun hieno fiilis, koska sitten mä sanoin, mä sanoin silloin podcastissa, että se tulee olemaan siellä joskus, niin se olisi kyllä, se olisi tosi siistiä. Mulla tulee ihan kylmät väreet varmasti, kun se päivä tulee, kun se tulee tapahtumaan, niin ootte siellä Pekan kanssa perselemässä 200 sitten. Se olisi kyllä huikeaa. Toivotaan parasta. Jeppistä. Kiitoksia Niklas, ollaan yhteyksissä ja ensi kertaan kaikille.